Vuorossa kaksi viikkoa eteenpäin pääsiäisen aikaan Argentiinan kilpailu. Ja ennusmerkit ovat kyllä vahvat siitä, että me tulemme tänä vuonna kuulemaan sen kansallislaulun, maamme laulu vielä monta kertaa. Ja toivon mukaan vielä juhlimaan Mika Häkkistä kauden maailmanmestarina. Ennusmerkit ovat erittäin hyvät. Ja nyt sitten tämä mystinen epäonni on viemässä Häkkiseltä tämän kilpailun voiton. McLarenit tulevat peräkkäin ja Häkkinen ohittaa! Häkkinen ohittaa! Sieltä se tulee! Mitä merkillistä tuossa tapahtuu! Davis Coulthardin auto hidastui. Häkkinen ohittaa ja nousee kärkeen! Ykköseksi hyvä Suomi! Se tulee sieltä sittenkin! Raivokasta ajoa, mutta mikä oli tuon kuvion merkitys? Ei kai voi olla niin, että talli ohjaa Häkkiselle voiton. Ei voi olla. Se kyllä tuntuisi aika uskomattomalta. Se tuntuisi kyllä vähän liian uskomattomalta, mutta niin hitaasti menee kyllä David Coulthard tossa, että hieman tulee tuo Herresin kauden päätöskilpailu mieleen siinä vaiheessa, kun matkaa maaliin oli 3 kierrosta. Tässä kohtaa ei voi muuta käyttää kuin tuota hyvin paljon kuvaavaa ilmaisua, että menee ja tiedä, mistä on kysymys. David on kannassa kiinni, mutta ero kasvaa jälleen. Häkkinen aivan samoin kuin kilpailun alkuvaiheessa nousi omalta paikaltaan tuulen halkaisijaksi ja meni menojaan. David Coulthard pystyi roikkumaan siellä 3-5 sekunnin päässä, kunnes sitten varikko visitti Häkkisellä. Hidasti sen verran, että Häkkinen putosi toiseksi. David johti vähän aikaa. Sen jälkeen, kun David tuli varikolle, Häkkinen otti ykköspaikan. Piti koko ajan ykköspaikkaa, mutta sitten joku mystinen juttu tapahtui 36. kierroksella. Ja voihan olla niin, että talli pyytää Häkkiseltä tällä tavalla omaa munaustaan anteeksi. Ruutulippumies ei ole vielä heiluttamassa ruutulippua. 356 kierrosta on napsahtanut täyteen. Toiseksi viimeinen kierros on menossa. Häkkinen Coulthard. Se saattaa olla selitys. Eli talli kantaa vastuun tuosta Häkkisen ylimääräisestä 3. käynnistä varikolla. Ja tämä merkitsee nyt sitä, että Häkkinen tulee ja ottaa voiton tässä avauskilpailussa, jos tekniikka kestää maaliin asti. Oli se hurjan näköistä menoa, hurjan näköistä taistelua joka tapauksessa. Olimme jo maamme myydä, tai kaikki myydä suurin piirtein. Mutta sieltä tulee Häkkinen ja nyt mennään hurjaa vauhtia. Hurjaa vauhtia ja tallin mekanikot ovat jo ryhmittyneenä tuolle. Tämä on viimeinen kierros, mitä ilmeisemmin. Valokuvaajat ovat jo omalla paikallaan ja se maamme laulu kuullaan tänään täällä kaukana etelässä. Päivän tasaajan väärällä puolella. Sieltä tulee Häkkinen ja tuleeko hän voittajana jo tällä kierroksella maaliin. Ruutulippumies ei ole kyllä lippunsa kanssa vielä valmiina. Katsotaan nyt huolella ja hartaudella. Vielä on kilometrejä jäljellä. Ei, kyllä varmasti on nyt viimeinen kierros jo menossa. 58 kierrosta tulee täyteen ja nyt sitten siellä on ruutulippumieskin selostuspistettämme vastapäätä valmiina avaamaan pelin ja kaivamaan tuo lipun sieltä. Häkkinen kurvaa jo maali suoralle aivan pian. Viimeiset hetket, viimeiset raivokkaat yrittämiset. Dramaattinen kilpailu on päättymässä suomalaisittain riemastuttavaan voittoon. Kauden avauskilpailu. Paikalta Mika Häkkinen lähti ja otti selvästi ykköspaikan. Ei kyllä vielä näyttää, että yksi kierros vielä. Ei, ruutulippumies heiluu tuolla vähän kauempana. Näin, ruutulippu on heilunut. Häkkinen on tämän kilpailun voittaja. Davis Coulthard on toinen. Haisaro Frenzen 3. Eddie Irvine 4. Ruutulippumies oli omalta perinteiseltä pömpeliltään siirtynytkin tuonne radan reunaan. Aivan hyvälle paikalle sinänsä. Ja hän tuulettaa siellä omaa suoritustaan. Mika Häkkinen, Suomi, McLaren, Mercedes. Siinä on tämän kilpailun voittaja, mutta paljon meille jää kysyttävää. Mitä tapahtui tämän kilpailun aikana? Ron Dennis antaa jo siellä selvitystä, että mitä oikein tapahtui. Joka tapauksessa Olli Koivusalo kiirehtii sinne myöskin ottamaan selville, että mitä tapahtui. Nyt tulevat maaliin sitten 5. ja 6. Villeneuve ja Herbert. Villeneuve pystyy pitämään Tony Herbertin takanaan. Alexander Furch tulee 7. Damon Hill 8. Oliver Panis 9. aivan pian. Joten kaikki 9 kuljettajaa ovat sitten maaliliinan ylittäneenä. Mahtava avaus. Erinomainen päivä todellakin täällä kaukana Australiassa Melbournessa. Mika Häkkinen nousi sittenkin tämän päivän kilpailun suureksi juhlituksi sankariksi ottamalla voiton varsin merkillisellä taktisella pelillä.
tuo keskimmäinen varikko käynti oli hämmästyttävän outo. Siihen emme saaneet tämän lähetyksen aikana selitystä. Sinä aikana Häkkinen putosi noin 12-15 sekunnin päähän silloin johtanutta David Coulthardia. Tai nimenomaan Häkkisen tullessa varikolle David Coulthard paiskasi hänestä ohitse. Jero kasvoi heti noin 15 sekunnin tasolle, mutta raivokkaalla ajolla, vaikkakin varikolla käytiin molemmat vielä sitten renkaiden vaihdossa, raivokkaalla ajolla Häkkinen otti kiinni ja sinetöi sitten toiseksi viimeisellä kierroksella tuon ohituksen David Coulthardista lähtösuoralla riemastuttavasti pääkatsomon edessä ja peli on selvä. Tämä viedään tilastokirjoihin. Suomalainen on ottanut kauden avausvoiton ennakko-odotusten mukaan. Mika Häkkinen, Australian Melbournen avauskilpailun voittaja. Erinomaisen hieno, varhainen aamu suomalaisittain. Tänään Formula 1:n kauden 98 maailmanmestaruustaistelulle.